No nyt on tulossa sitten erikoinen lauta. Kaikista jämäosista, mitä mä löysin tuosta. Tämä customilauta ja no sieltähän mä oon näköjään katkonut jo kaikki johot. Sitten täysin omatekoinen akku. 8800 mAh pattereita. Sitten mulla oli näitä pikkulauta, mutta nämä on 36 volttisia, eli tää on uusi näyttö. Tämmönen näyttö laitetaan, jarru, vaikka en tiedä onko tuossa edes semmoista mahdollisuutta. Ja kokeillaan näille. Nyt olisi kaikki kytketty tuolla väliaikaisesti teipillä nuo. Nämä on kyllä äärinpäin vihreä ja sininen, mutta katsotaan, toimiiko. Kyllä se ainakin napsahti tuolta virtapäällikkö laittanut. Aha. Aha, niin. Katsotaanpa. Ykkösellä 14. Kakkosella 22. Kolmonen. Kolmekymmentä. Entä tuo jarru? Toi. Joo, jarrukin toimii. No niin, sitten siinä on vielä tuokin jarru. Kyllähän on nyt. Tämähän on huippuvee. Tätähän pitää testata. Pistetään tuo akku vaan kunnolla pakettiin. Ja, niin, no joo, lattausportithan me voitaisiin tehdä tähän. Kokeilla, että lattaako se. No niin, löytyyhän mulla tuolta lamppukin, mutta tuohon meni. Se on suoraan päälle. Sitä ei nyt saa tällä vehkeellä pois päältä, niin joutuu hirvinä jatkaa johtoja. Muutenkin, että saa nuo näytöt ja kaikki tuonne tankoon. Jos tehdään tuohon oikean näytön paikalle semmonen nappi noille valloille. Ja takavalokin löytyy tuolta yksi uusi. Tässä olisi tämmöiset sivuledit. Mutta ne pitää katsoa. Pitääkö ne laittaa kans toimintaan? Täällä on näitä johtoja kyllä. Joo. Kyllä näitä laatikoita kannattaa olla. Nytkin löytyy just tämmöstä. Siinä on 6-pinninen johto. Helvetti, tämähän menee suoraan melkein. Sitten totta kai on suojavehkeitä ja perkale. Näillä nyt ei tee mitään. Joo, kyllä niitä kannattaa säästellä. Nyt olisi veitty läpi tuolta ja kuorittu. Nämä pitää muistaa aina kattua, että ne on oikea väri oikein. Ja se siitä lähtee. Aika paljon sinne sai johtua vettä, että näytölle 6, jarrulle 3. Sitten mun pitää tulla valloille laittaa se katkasin. Joo, sieltä tulee, noita joutuu yhdistelemään helvetisti joka juttu ja takavalo laittoi uuden. Sittenhän täällä on just nämä LED-valot, ne pitää laittaa ja katkasimelle. Ja löysin tämmöisen, oon tilannut joskus. Tähänhän me laitetaan valot. No niin, tämähän on just sopii. Kyllä nyt tuntuu olo sähkömieheltä, kun hirviä sotku tuossa. Mutta joo, eli täällä oli väärinpäin nämä johot. Pitää vaan muistaa, että punainen on nyt miinus. Se menee tuohon. Ja tämä menee suoraan tonne napille.
Sieltä tulee sininen takas, menee miinukselle ja lampuille. Plussa menee kaikki vaan yhteen, eli miinuksella katkotaan, katsotaanpa mitä käykö. On päällä. Kokeillaan, laitetaan valot päälle. Joo. Jaha. Otinkohan mä väärä etuvalon vai palouko se? Kyllä sieltä ainakin oikeat juhot tulee. Voi. Jos se ei kestä suoraan virtaa. Eikö tuleehan se tuon läpi. Tai sitten se ei kestä tuoko vaan yhtä lamppua, kun nämä ei toiminut nämä tuninkivalot. Joo. Jos ottaa tuon takavalon pois ja kokeilee siitä. Etuvalon pallaa. Otti tuon takavalon pois. Mutta eikö siinä sitten riitä virta vai mikä tässä? Joo, ei taida riittää virta. Mikä tuossa takalampussa on vika? No niin. No heti kun laittaa takavalon. On kyllä pikkusen ihme. No kyllä se vaan niin on, että pitää vaan laittaa etulamppu toimii tosta napista. Ei auta, otetaan tuo takavalo tuolta kokonaan pois. Niin ei mene turhaa tämä. Uusi lamppu. Niin nyt olisi kaikki läjäässä ja pikkusen jää ylös tuo ohoja, mutta jospa me tuo saatais tuo pelti tai kiinni vielä tuo. Ei muuta kuin laitetaan läi. No niin, nyt se on vähän läjäsät. Pikkusen pari ruuviakin pois ja lamppu kiinni tuolla nippareille. Ja tämä nyt ei ole ollenkaan kiinni, mutta ja tuonne pitää tehdä vielä jutska, mutta niin eikä tuo onko yhdellä puntilla. Joo. No niin, se on päällä. Laitetaanpa valot päälle. On komiat valot. Vähän testaan toimiiko tämä. Pikkusen rupes ääntää tuo moottori, mutta en tiedä. Kato, ei se akku kestänyt, tuli heti joku vika. Olisiko ollut PMS eli suojakorotti, mutta vaihtoon tommosen vanha Auo-aku. Siinä nyt on pykälää ja käydäänpä tällä kokeilee semmonen 4 kilsan lenkki. Joo, eihän tällä paskalla päässyt. Ei saatana. 2 kilsaa melkein. Nyt potkutellaan sitten takaisin. Joo, katsotaanpa joku toinen akku. Oi vittu. En ymmärrä miten ne jaksaa näillä potkupyörillä ja potkulautoilla vettä. Hirviä saatana. Homma. No. Antaa vaan nyt laata. Mä lähtiin vaijalla akulla. Niin. No niin, siinähän se on. Valmiina. Tekaisin tuon kiinnityksenkin ihan vaan reikäraualla ja tuon korjasin. Nyt se ei pitäisi lähteä tuosta ihan joka pompusa irti. Joo. Pirikello nyt ei toimi, mutta hän nyt aina ottaa sitä, kun pikkusen kollauttaa. Mutta joo, siinä se on. Kyllähän se on hyvä. Pikku naputus kuuluu tuolta. Se on varmaan tuolla moottorissa se toinen laakeri.
Mutta joo, ei se nyt haittaa. Mä tuon jollekin myy 100. Kyllä kai sitä 100 euroa. Hyvää vei. Just kävi ajan tuossa parina päivänä, niin mitä sitä tuli? 17 kilsaa. Niin kyllä se nyt tuommoisille osille riittää ihan hyvin. En tiedä, jos ei joku osta, niin sittenhän se jää tuonne varalaudalle. Joo, ei muuta kuin seuraavaa projektia. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up